Hyvät katselijat, haluan arvostella tämä Johnny English uudesti syntynyt leffan. Näettekö? Minä voin vähän valolla tarkentaa, jo ette näe. Näkyy varmaan aika huonosti. Mutta jos tuun tähän kamera eteen, niin mun piti sanoa, että kävin katsoa tämän Finkinossa ja tää on todella hyvä. Että ei huono, ei todella hyvä, että vaikka tässä lukee, että naura vaaralle päin naamaa, ja mä nauroin. Ja lehdissä taas John English on sanonut, että naura vaaralle, tai siis Mr. Bean on kuollut. Ja niin nähtävästi onkin. Tää uudesti syntynyt leffa, niin se on tosi hyvä. Käykää kattoo, se pyörii jonkun aikaa Finkinossa. En tiedä kuinka kauan, mutta hyvät katsojat. Käykää kattoo Finkinossa. John English uudesti syntynyt. Se on todella hyvää komediaa. Ja jos te perheelliset katsotte, jos perheelliset katsoo, niin viekää koko porukka sinne, viekää koko perhe. Saatte nauraa. Se on todellista komediaa. Ja minä kiitän täältä Helsingistä.